Voi perhonno! Älä nyt karkaa. Mun on pakko saada. Pani mansikat. Ja mun täytyy saada tietää, haluatko sä erota. Toi sun mykkäkoulussa on... Onks se pöllitty? Mitä pahat? Mä haluan, että me ollaan niinku ikään kuin normaalit ihmiset. Asiat perkele! Sujuu ikään kuin, että... Jumaliste! Tää tarvii koko ajan... Joka asia... Joka asiasta vääntää! Ste! Onnellinen perkele! Jos mä en nee... Jumaliste! Meillä on vaan ollut vaikeeta. Sulla on ollut vaikeeta. Tosi kauan. Sä et kerro mulle, mikä sua vaivaa, enkä mä voi auttaa sua. Sua ahistaa, mua ahistaa, sua ahistaa, mua ahistaa, sua ahistaa, mua ahistaa, sua ahistaa, mua ahistaa, sua ahistaa. Kaja, perkele! Ahistaa. Se ei oo hyvä, Paula. Se ei perkele! Se ei mansikat. Mitä helvettiä sä täällä oikein duunaat?